Ootsä messissä? Tää on vähän enemmän niinkö tämmöstä spoken word poetry. Anna tulla, anna tulla. Hit it, hit it! Ota juttu. Kaksisuuntaista mielialahäiriötä sairastavalle potilaalle. Saattaa tulla maaninen vaihe. Oh. Sille on tyypillistä ajatuksen riento. Ylenmääräinen iloisuus ja ruumiillinen levottomuus. Jos näitä ilmenee, on tärkeää, että otat yhteyttä lääkäriin. Ihon alaiset verenvuodet Cipralexin tyyppisten lääkkeiden. On kerrot saattavan aiheuttaa ihon alaisia verenvuotoja, vittu. Niiden vaara on tavallista suurempi, jos sillä on taipumusta verenvuotoihin. Ja jos käytät lisäksi sellaisia lääkkeitä, joiden tiedetään vaikuttavan veren yhtymisnopeuteen, kuten aspiriinia, tulehduskipulääkkeitä, jotain psykoosilääkkeitä tai trisyklisiä masennuslääkkeitä. Aivot todellakin hyvä, hei! Oota. Yeah. Joillekin potilaille Cipralex saattaa aiheuttaa ei-toivottuja oireita, eli haittavaikutuksia. Ne ovat yleensä lieviä ja häviävät muutaman päivän hoidon jälkeen. Ja hyvin tavalliset oireet on pahoinvointi, sivuontelotulehdus, ruokahaluttomuus, unensaantivaikeus, unisuus, huimaus, haukottelu, ripuli, ummetus, hikoilun lisääntyminen, sukupuolielämän häiriöt, viivästynyt siemen syöksy, erektioongelmat, vähentynyt sukupuolinen halu ja naisilla vaikeus saada orgasmia, väsymys, kuume. Unihäiriöt, makuhäiriöt, vittu, kyllä paranee poika. Kiit. Mitä soittaks me ensiks tänään, meillä on Fintelligence talossa. Vaitaanpa biittiä, vähän biittiä, sieltä tulee Fintelligenceiltä uutta matskua. Mahtavaa materiaalia. Kiit. Ja tämän mainoksen teille sponssaa Cipralex. Cipralex. Vitu hyvä.